Heippa taas! Mä taas kuvailen täällä uutta tutoriaalia teille. Ja tällä kertaa, kuten varmaan videon otsikosta jo huomasitte, niin tehdään kankisuitset. Se oli tällä hetkellä kysytyin tutoriaali, joten toteutan sen. Tosiaan voitte aina ihan mihin tahansa videon kommentoida ehdotuksia, että mitä tutoriaaleja te haluaisitte. Mä kirjaan tosiaan aina kaikki ylös ja sitten aina sieltä, mitä on eniten ehdotettu, niin sen mä toteutan seuraavaksi. Tosiaan kankisuitsiahan on erilaisia, mutta tällä kertaa me tehdään ihan koulukanget. Mutta esimerkiksi erilaisia lännensuitsia voi olla myös kankisuitsina. Ei muuta kuin aloitellaan ensin sillä, että mitäs näiden kankien tekemiseen tarvitsee. Eli tässä nyt nähdään osa näistä jutuista, mitä tarvitaan. Eli ne perinteiset on, että tarvitaan sakset ja sitten millä me kasataan ne suitset. Eli mä käytän tosiaan kuumalimapistoolia. Ja sitten, koska mä aion käyttää aitoja solkia, niin mulla on noin reikäpihdit. Sitten me tarvitaan kuolaimet, eli vähintään kankikuolaimet, mutta yleensä koulukangissa on myös nivelkuolain, että siellä ei ole pelkkä kanki. Joten mulla on tässä nyt siis tollanen ohut nivelkuolain ja kankikuolain. Ja mä oon molempien näiden kuolainten tekemisen näyttänyt tuolla mun kuolaintutoriaalilla. Eli nämä kaikki tutoriaalit löytyy tuolta mun kepparitutoriaalit soittolistalta, joka siis löytyy kun mennään tuonne mun kanavalle YouTubessa, niin sieltä pystytte helposti löytämään sen kyseisen kuolaintutoriaalin, jos vaikka ette tiedä, että miten nuo kankikuolaimet tehdään. Ja sitten mulla on 2 solkea. Ja sitten me tarvitaan se materiaali, mistä me tehdään ne suitset. Ja mulla on tällä kertaa mustaa tekonahkaa. Mä oon jo valmiiksi leikannut nämä kaikki suikaleet. Ja sitten mä aion myös tehdä pehmusteet turpahihnaan ja otsapantaan. Niin mä oon leikannut valmiiksi tällaisesta valkoisesta fliisestä tämmösen vähän pidemmän pätkän, josta mä teen sitten ne pehmusteet. Ja no, tietenkin tarvitaan se hevonen, jonka päälle ne suitset kasataan, tai sitten vastaavasti mitat, että minkä koko sitten suitset pitää olla. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään vaan kasaamaan näitä suitsia. Ja aloitellaan näillä nivelkuolaimilla. Elikkä mä laitan tosiaan noin nivelkuolaimet tonne hepan suuhun. Joten ei muuta kuin tehdään toi poskihihna-niskahihna yhdistelmä nyt näille nivelkuolaimille. Eli otetaan täältä tekonahkasuikale ja kiinnitetään se vaan tästä toisen puolen kuolaimesta. Tää hihna tosiaan menee tästä kuolaimesta ja niskan takaa. Ja tulee sitten tänne toisen puolen nivelkuolaimen rinkulan kiinni. Siinä meillä on nyt tosiaan tää eka kuolainremmi. Jatketaan sitten tuolla toisella kuolainremmillä. Eli se tulee näihin kankikuolaimiin. Laitetaan noi kanget tonne suuhun. Sitten vaan kiinnitetään näihin kankikin samalla tavalla niin kuin tää poskihihna, niskahihna, viritelmä. Ja sitten katsotaan tää kanki oikeaan asentoon, eli että se ei jää tälleen pystyyn, vaan se tulee tälleen viistosti tähän. Suunnilleen sillä tavalla, että saadaan tää hihna, joka lähtee siis kangelta tänne niskan takaa, niin että nämä molempien kuolainten poskihihnat on tässä päällekkäin. Sillä tavalla, että sitten kun vedetään ohista, niin toi hihna ei nouse tähän hevosen silmän päälle, vaan että se pysyy suht napakasti tässä silmän alapuolella. Mitataan tosiaan se täältä korvien takaa. Koitan pitää sen tossa napakasti. Ja pujotetaan tosiaan tähän toisen puolen kankeen se. Ja katsotaan, että tosiaan pysyy napakkana molemmilta puolilta. Ja että sitten ohista vedettäessä se ei nouse ton silmän päälle. Ja kiinnitetään siihen. Siinä meillä on jo molemmat nämä kuolainremmit. Seuraavaksi tehdään toi turpahihna. Ja mä otan tän kankien remmin nyt pois tästä. Se näyttää nyt tältä. Siinä on tosiaan kangissa kiinni tämä niskan takaa menevä hihna. Elikkä periaatteessa samanlainen kuin tämä toinen kuolainhihna. Laitetaan noin tonne sivuun nyt. Sitten mä jätän tän nivelkuolainremmin tänne, koska mun pitää tän kuolaimen avulla mitata, että mihin kohtaan se turpahihna tulee. Aloitetaan se turpahihnan tekeminen sillä, että mä otan täältä uuden tekonahkahihnan ja mä laitan tän toiseen päähän soljen kiinni. Siinä meillä on solkihihnan päässä. Sitten laitetaan tää hihna tästä turvan ympäri ja mä pujotan sen täältä tän kuolainremmin alta, koska tosiaan turpahihna tulee aina tonne alimmaiseksi, tai siis yleensä ainakin. Sitten mä näiden kuolainten avulla nyt katon oikeaan kohtaan tän turpahihnan.
Eli niin, ettei se tuu ihan tähän suupieleen. Mut sitten, koska nämä on koulukanget, niin se ei tuu tähän niin kuin täysin kuolanrinkulan takaosaan, vaan laitan sen suunnilleen tähän kuolanrinkulan niin kuin keskikohtaan. Toiselta puolelta sama. Eli tosiaan se on tossa noin rinkulan keskikohdassa nyt. Sitten mä pujotan tän pään nyt täältä soljesta läpi, että mä saan mitattua ton oikein mittaiseksi. Tai ainakin lähemmäs oikein mittaiseksi. Ja teen tonne tosiaan parit reijät jo, että mä saan soljen kiinni. Näin. Nyt mä saan ton soljen tohon reikään kiinni ja pujotan vielä tän toisen pään täältä. Ja sitten mä lyhennän tätä häntää vähän sen. Leikataan vaikka aika tosta noin. Sitten me voitais tehdä tää turpahihnan, niinku tämä poskiniskahihna yhdistelmä silleen, että laitetaan vaan hihna tähän niinku turpahihnan ympärille, josta se sitten lähtee taaksepäin. Mutta mä teen tällä kertaa vähän siistimmin sen. Eli mä leikkaan tähän turpahihnaan näille sivuille sellaiset viillot, joista mä sitten laitan sen turpahihnan. Joten mä varmistan nyt, että tää turpahihna on niin kuin oikealla kohdalla. Että se on näistä niin kuin sivuilta oikealla kohdalla. Ja sitten tää solki on täällä suunnilleen pään alapuolella. Sitten mä mittaan tästä, mistä niin kuin hihnan kuuluisi lähteä. Eli sen pitää tulla tän niin kuin nivelkuolain hihnan alapuolelle. Eli kuvitellaan, että hihna jatkuisi tähän. Niin mä merkkaan nyt nuppineuloilla tasan tarkkaan sen kohdan. Elikkä tohon. Ja sitten toiselta puolelta myös sama. Näin. Sitten mä otan tän turpahihnan tosiaan pois tän hepan päältä. Että mä saan vähän paremmin näytettyä teille ton. Tässä meillä on tää turpahihna. Ja tässä on nämä kohdat, mitkä mä merkkasin nuppineuloilla. Niin näihin pitäisi leikata sellaiset viillot, että me saadaan sitten pujotettua poskihihna siitä läpi. Ja sillä tavalla kiinnitettyä se. Eli mustapäin katsottuna tää solkipuoli tulee niin kuin oikealle puolelle. Ja sitten tää pää, joka menee soljesta läpi, niin tulee vasemmalle. Eli katsotaan, että tää turpahihna niin kuin tulee oikein päin. Koska mä en leikkaa näitä viiltoja tähän hihnan niin kuin tasan keskelle, vaan vähän enemmän niin kuin tähän reunaan. Eli iskä about tohon kohtaan, missä toi nuppineula on. Eli mä vaan taitan tän hihnan tälleen kaksinkerroin. Ja pidetään toi nuppineula nyt tossa vielä merkkinä. Eli noin nyt se olisi kaksinkerroin taitettu. Sitten mä vaan leikkaan tohon noin senttilevyisen viillon, että sitten tämä poskihihna mahtuu tässä läpi. Eli siinä on nyt tollainen reikä. Sitten vielä tänne toiselle puolelle sama. Eli taitetaan nää vastakkain niin, että tää nuppineula jää tohon keskelle. Otan itse asiassa ton pois jo. Sitten vaan leikataan tähän viilto. Eli tässä on nyt turpahihnan vastakkaisella puolella tällaiset reijät. Sitten otetaan uusi hihnanpätkä täältä. Pujotetaan se tästä reiästä, mikä me tehtiin, niin siitä läpi. Eli se menee nyt tuosta reiästä. Näin. Se ei ole tämän koko hihnan ympärillä. Eli suunnilleen hihnan puolivälissä. Sitten mä vaan liimaan tän. Eli se on nyt siinä toisella puolella kiinni. Sitten pujotetaan tää hihnan toinen pää täältä toisesta viilusta, joka tehtiin. Eli meidän turpahihna tulisi näyttää niin kuin tältä. Tääkin on nyt täällä reiästä laitettu läpi. Mä mittaan tän tuossa hepan päällä, että tulee oikein mittainen. No niin, eli mä mittasin sen tuossa hepan päällä ja liimasin sitten tuon toisenkin puolen kiinni. Ja nyt meidän turpahihna näyttää levitettynä tältä. Eli tässä menee tää poskihihna, niskahihnan yhdistelmä. Ja sitten se on itse tää turpahihna. Eli näin. Ja tältä puolelta itse asiassa näkee varmaan nyt paremmin tän poskihihnan kiinnityksen. Eli se on tosiaan tässä reijässä kiinni, mikä tehtiin molemmilta puolilta. Nyt siis ilman muuta tämän niin niskahihnan pystyy kiinnittämään ihan normaalisti tähän turpahihnan ympärille, mutta mä ajattelin nyt tällä kertaa näyttää tämän tavan, mitä mä yleensä suitsen tekemisessä käytän. Ja seuraavaksi laitetaan tää turpahihna tuon hepan päälle. Otetaan täältä meidän heppa. Ja että on helpompi näyttää, niin mä otan tänne nivelkuolainten remmin myös pois. Laitetaan ensin tää turpahihna, eli niskahihna menemään korvien takaa. Ja sitten turpahihna tuohon oikeaan kohtaan. Mä vielä laitan tän soljen kiinni.
näin, niin se pysyy siinä. Sitten laitetaan tää nivelkuolainten remmi, eli nivelet tonne suuhun ja sitten tää niskahihna menemään korvien takaa. Päällimmäiseksi tulee sitten nämä kanget, eli nekin samalla tavalla. Kuolaimet suuhun ja remmi menemään korvien takaa. Ja mä olisin itse asiassa voinut ton leukahihnan näyttää ennen kuin mä laitan näitä päähän. Mutta siis tehdään tässä kohtaa nyt leukahihna. Elikkä otetaan täältä pitkä pätkä, laitetaan sen toiseen päähän solki. Nyt meillä on tosiaan solki tässä. Sitten vaan laitetaan se tästä niin kuin leuan ympäri. Pujotetaan tää häntä. Sitten mittaan sen oikein mittaiseksi. Ja lyhennän sitä vähän suunnilleen tohon. Ja teen reijät. Siinä on tosiaan nyt leukahihnakin. Enää puuttuu toi otsapanta ja ohjat. Tehdään otsapanta seuraavaksi. Eli laitetaan vielä tää leukahihna tänne niin kuin kaikkien hihnojen alle alimmaiseksi. Ja mulla on taas täällä tällainen vähän paksumpi hihna, tai siis leveämpi hihna. Noin 1,5 senttiä leveä. Laitan sen kaikkien näiden hihnojen ympäri. Eli alimmaiseksi leukahihna, sitten turpahihna. Seuraavana tää nivelkuolaimilta tuleva hihna ja päällimmäiseksi tää kankikuolainten hihna. Laitetaan ne kaikki tohon tosiaan päällekkäin. Sitten vaan otsapanta tähän ympärille. Ja kiinnitetään se siihen. Eli se on nyt siinä kiinni. Sitten katsotaan, että nämä hihnat on oikeassa järjestyksessä myös täällä niskan takana. Sitten tälle toiselle puolelle katsotaan, että hihnat on samassa järjestyksessä. Ja että niin kun molemmilta puolilta nämä hihnat pysyy tässä korvan juuressa, ettei ne nouse tänne korvan päälle. Eli tohon napakasti ja sitten vaan otsapanta tästä otsan yli ja kiinnitetään tällekin puolelle. Siinä on tosiaan otsapanta nyt, eli kiinnitettynä hihnojen ympärille. Viimeinen juttu on tehdä ohjat. Ja koska nämä on kankisuitset ja näissä on 2 kuolaimet, niin näihin tulee myös 2 ohjat. Eli molemmille kuolaimille. Mulla on täällä vielä 2 tällaista pitkää pätkää. Tehdään vaikka ensin näiden kankikuolainten ohjat. Eli tänne alarinkulaan kiinnitetään vaan tää tekonahkasuikale. Eli siellä on nyt ohja kiinni. Sitten mitataan se täältä kaulan takaa menemään niin, että se tulee niin kuin sopivasti ratsastajan käsiin sitten ylettyy. Ja pujotetaan tänne toisen puolen kangen alarinkulaan. Eli siinä on nyt nämä kankien ohjat. Sitten vielä nämä nivelkuolaimilta tulevat ohjat. Ja tässä pitää huomata, että niistä ohjista ei voi tehdä niin kuin mitallisesti tismalleen samanpituisia, koska tässä kankikuolaimessa nämä ohjathan on täällä paljon alempana kuin tästä nivelestä lähtevät. Eli ne pitää mitata ihan tässä hepan päässä niin, että tämä kanki on oikeassa asennossa molemmilta puolilta. Ja sitten, että niistä tulee yhtä pitkät. Eli ei voi vaan niin kuin mitata senttimääräisesti ja sitten tehdä yhtä pitkiä, koska sitten ne on vääränpituiset noi niveliltä tulevat ohjat. Kiinnitetään tänne nivelkuolaimeen, tänne rinkulaan myös toinen puoli näistä ohjista. Sitten mitataan, että niistä tulee niin kuin kädelle saman mittaiset kuin noista kangen ohjista. Eli ratsastajan käsi olisi suunnilleen jossain täällä. Niin sen mukaan mitataan nämä sitten saman mittaiseksi. Ja sitten kun on saatu mitattua oikein mittaiseksi, niin kiinnitetään tää toinenkin puoli ohjista tänne nivelkuolaimeen. Siinä meillä on tosiaan molemmilta kuolaimilta tulee nyt ohjat. Ja mittasin ne oikein mittaiseksi tosiaan. Eli toi ylempi tulee nivelkuolaimelta ja alempi tulee sitten kangelta. Tässä periaatteessa olisi nyt sitten valmiit koulukanget. Mä laitan nyt ainakin tuohon turpahihnaan vielä tän pehmusteen. Ja ehkä tuohon otsapantaan. Eli liimaan ihan tänne hihnan alle vaan tän pehmusteen. Muuten mä en sitten koristele näitä suitsia, mutta kuin että laitan vaan nämä pehmusteet. Mä liimailen nää tosiaan nyt ja näytän teille sitten lopputuloksen. Siinäpä meillä on viimeistelyt kankisuitset. Eli laitan tosiaan tuota valkoista fliisiä pehmusteeksi sekä otsahihnaan että turpahihnaan. Ja se on siis ihan tuolla hihnan alla vain tuollaiset simppelit pehmusteet. Eli tässä on nyt näytettynä, miten koulukanget tehdään. Ei muuta kuin ehdotelkaa kommentteihin seuraavia tutoriaaleja, mitä haluaisitte. Muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta. Mutta
eipä sitten kai enempää tälle videolle. Ei muuta kuin lopetellaan tämä tutoriaali tähän. Kiitos vielä katsomisesta ja se olisi sitten moi moi!